No siis, tervetuloa seuraamaan tätä mun videoblokkausta, tai as known as blokkausta. Aika jännittävää. Aika kylmä täällä Suomessa. Kuten yleensäkin Suomessa on aika kylmä. Myös toukokuussa voi olla kylmä. Siis ensiksikin niinku, mun tuli niinku tästä, mä ajattelin nyt tästä puhua niinku tänään tosi tärkeästä aiheesta mulle, niinku semmosesta kuin valmistujaismatka 2015. En mä tiedä, onko te kuullut, mutta teidän olisi pitänyt kuulla siitä jo. No, anyway. Siis mä oon niinku, no ensiksikin, kun mä rupesin tänään sitä niinku kelailemaan, niin mä kävin Alkos. Ja voisitte kuvitella, että mä ostin viini, mikä maksoi ihan sairaan paljon. Siis ei vitsi, mut tiedätkö mikä on kaikista parasta? Siellä valmistujaismatkakohteessa ja Aijanapassa, niin viini ei todellakaan maksa niin paljon. Ihan sairaan hyvä. Joo, ja no sit tietty, kun mä ostin sitä viiniä, niin sit mä siemailin sitä, niin mä huomasin, että ehkä tuli pari vatsamakkaraa. Niin sit mä ajattelin, että mä aloitan semmosen fitnessurheilun, kun se on nyt niinku in. Niin sit mä voin laittaa piksut päälle siellä valmistujaismatkalla, koska siellä on ihan mielettömät rannat. Ai että kuule, hiakka hivelee varpaita. Oi. Niin semmoisen mä ajattelin sit ehkä tänään aloittaa, tai en ehkä huomennakaan, mut sit ainakin viimeistään niin sunnuntaina mä aloitan sen sitten. Joo, ja no ei mitään, sit mä miettisin, että mitä mä sit tekisin siellä Aijanapassa, kun en mä tiedä, onko se sit kohteena niin kauhean hyvä. Mut sit mä muistin, että siellä on vesipuisto. Ja ai että! Siellä on jänski liukumäkeikin. Mut sit mä kuulin, että varpaat voi palaa. Mut mä kuulin myös se, että ne emännät on hankkinut jokaisella sukat. Ai että! Mut sit mä myös tulin niinku tosi surulliseksi siitä, kun sit mä miettisin niinku, että jouduuks mä sit oleen siellä melkein yksin. Niin nyt mä sit toivoisinkin ihanat mun Tube Family ihmiset, että jos te vaikka lähtisitte meidän kanssa sinne valmistujaismatkalle, otettais yhdessä sitä viiniä ja oltais siellä rannalla yhdessä ja mentäis vaikka tanssimaankin ja sit mentäis niihin liukumäkiin ja ai että meillä ois niin mukavaa. Kyllä sunkin kannattaa nyt ilmoittautua. Mä kuulin, että se on vain sunnuntaihin asti se ilmoittautuminen kello 23.00. Ja sitten se saatana mulkku sanoo, että sen jälkeen ei oteta ketään enää kyytiin. On sekin saakeli. No ei mitään, mut ilmoittaudu. Tunkin he pitäkää he. Malja nousee vapaudelle. Nyt tai ei koskaan baby aurinkoon. Lipun lunastin ja lennän etelään.